Suojautukaa. Me leiridymme tähän. Eikö meidän pitäisi jatkaa ja sukkella, herra konkari? On jo myöhä ja tämä paikka synkistää mieleen. Ei tämä minuakaan miellytä. Mutta en tiedä toistakaan paikkaa, mihin ehtisimme ennen pimeän tuloa. Sitä paitsi olemmehan ainakin poissa näkyvistä. Näkevätköhän ne mustat ratsastajat? Priissä minusta ainakin tuntuu, että ne pikemminkin haistelivat. Ne eivät aisti valonmaailmaa samalla tavalla kuin me. Mutta meidän hahmomme heittää niiden tajuntaan varjon, jonka vain keskipäivän aurinko voi hälventää. Ja pimeydessä ne aistivat monia merkkejä ja muotoja, jotka ovat meiltä salassa. Silloin niitä tulee pelätä kaikkein eniten. On olemassa muitakin aisteja kuin näkö- ja hajuaisti. Sitä paitsi sormus vetää niitä puoleensa. Eli jos minä liikun, minut nähdään. Jos taas pysyn paikallani, vedän ne puoleen. Sinä et ole yksin, Frodo. Olisikohan näistä apua? Tämä pimeys painaa niin. Sillä lailla, herra Klumpkin. Kasko et saman tien huuda, että tervetuloa? Ei. Sam on oikeassa. Nämä ratsastajat eivät rakasta tulta ja ne pelkäävät niitä, jotka osaavat sitä käyttää. Muistakaa, tuli on ystävämme erämaassa. Tulen ääressä istun ja mietin nyt, mitä nähnyt olenkaan. Kuten kesinä, entisinä, kukat verhoset niittymaan. Ja syksyinä menneinä seitteineen puut kelta lehtiseen. Aamuusvan ja auringon kiilon ja viimat vilpoiseen. Tulen ääressä istun ja mietin nyt, miten käytän maailmaa. Kun en talven tultua enää,
Missä minä olen? Rivendellissä. Elrondin talossa. Gandalf. Niin. Minä olen täällä. Ja ihme on, että sinäkin olet, kun ottaa huomioon kaikki ne päättömyydet, mitä te olette tehneet sen jälkeen, kun lähditte Konnusta. Missä muuta oli? Turvassa ja terveitä kaikki. Mitä oikein tapahtui? Kaikki näyttää vähän hämärältä. Aivan. Sinä aloit hämärtyä. Rakas opitti. Sinussa on sisua. Minä en tiedä kyllä ollenkaan mitä tehdä, kun sinua ei ollut. Sinua pidettiin vankina. Ja se melkein koitui tuhoksemme. Sinua? Niin, minua. Gandalf Harmaata. Siellä olisin vieläkin, ellei ihme vaikirkotkan muodossa olisi pelastanut minua ja kantanut tuulen siivillä tänne Rivendelliin. Minunkin aikani koittaa vielä. Sauron ja hänen 9 mustaa ratsastajansa ovat lähteneet liikkeelle. Ne yrittivät ryöstää sormuksen ja lävistää sydämesi. Mutta Aragorn ystävineen pelasti sinut. Hän ajoi ratsastajat virtaan ja ne hautautuivat aaltoihin. Oliko se ratsastajien loppu? Ei. Ilman ratsuja ne ovat raajarikkoja, mutta itse ratsastajia ei niin helposti tuhota. Ne palaavat vielä. Mitä ne aikoivat tehdä minulle? Ne yrittivät lävistää sydämesi Morgulin veitsellä, jonka terä jää haavaan. Jos ne olisivat onnistuneet, sinusta olisi tullut mustan ruhtinaan vallan alainen varjo. Taivaan kiitos, minä en tajunnut tilanteen vakavuutta. Konkari siis pelasti minut. Kyllä. Keskimaassa ei ole enää monia Arathornin pojan kaltaisia. Kuninkaiden suku on vähissä. Mutta saat kuulla kaiken aikanaan. Tänään on paljon kuultavaa ja paljon päätettävää. Tässä ystävät on se hobitti, Frodo Drogon poika. Harvoin on kukaan koskaan tullut tänne suurempien vaarojen läpi tai tärkeämmässä tehtävässä. Teit hyvin kun tulit. Katsokaa Isildulin turva, sormus. Mitä teemme sormukselle? Siinä päätös, johon meidän tulee päästä. Kunnianarvoisa Elrond, antakaa minulle ensin kertoa Gondorista, sillä totisesti Gondorin maasta olen minä tullut. Olisi hyvä kaikkien tietää, että vain meidän uljautemme pitää yhä aloillaan idän villit kansat ja Mordorin kauvut puolustusasemissa. Mutta savu kohoaa jälleen tuomion vuodesta. Me olemme ahtaalla ja mustan maan mahti kasvaa. Vihollisella on voima, jota ei ennen tunnettu. Sen saattoi nähdä suuren mustan ratsastajan hahmossa, mustana varjona kuun alla. Minne se tuli, siellä vimma täytti vihollisemme, mutta uljaamatkin miestä joutuvat pelon valtaan ja pakenivat. Tällä synkällä hetkellä olen tullut Elrondin luo, mutta en etsi liittolaisia sotaan, koska Elrondin voima ei ole aseissa, vaan viisaudessa sanotaan. Tulen kysymään neuvoa vaikeisiin sanoihin. Sillä Mordorin hyökkäyksen aattona veljeni näki unen. Myöhemmin hän on usein nähnyt saman unen ja kerran näin sen minä. Tuossa unessa olin näkevinäni, miten itäinen taivas tummui ja ukkonen yltyi, mutta lännessä viipyi kalpea valo ja tuosta valosta kuulin äänen. Etäisen, mutta selkeän, ja se huusi. Käy murtunut miekka noutamaan. Se on kätköissä Ingladrisin. Siellä neuvot vahvemmat laaditaan kuin taijat Mordorin.
on merkki siitä nähtävä vaan, että tuomio lähestyy. Isildurin turma, kun havaitaan, ja puolituinen ilmestyy. Näistä sanoista me emme paljon ymmärtäneet, vain tämän tiesimme. Imladris on haltijoiden vanhalle pohjoiselle laaksolle antama nimi. Ja Elrond, puolihaltija, suurin taruntuntijoista, asuu siellä. Ja täällä? Kunnianarvoisan Elrondin talossa te saatte tietää lisää. Tässä on murtunut miekka. Ja kuka te olette? Mitä tekemistä teillä on Gondorin kanssa? Hän on Aragorn Arathornin poika ja hän polveutuu monen isän kautta Isildurista Elendilin pojasta. Mutta silloinhan sormus kuuluu sinulle, eikä ollenkaan minulle. Puolituinen. Onko Gondorin tuomio siis lähellä? Niin, Boromir. Tämä on murtunut miekka. Sama miekka, joka katkesi Elendilin alla, kun hän kaatui taistelussa Sauronia vastaan. Ja vanhastaan keskuudessa me uskottiin, että se taotaan uudelleen, kun sormus, Isildurin turma, olisi löytynyt. Tässä olemme me kaikki. Ja tässä on sormus. Mitä me teemme sille? Mielestäni meillä on vain 2 vaihtoehtoa. Joko lähettää se meren yli tai sitten tuhota se. Mutta mitkään keinot, joita meillä täällä on, eivät voi sitä tuhota. Eivätkä ne, jotka asuvat meren takana, ota sitä vastaan. Ei, hyvässä ja pahassa sormus kuuluu keskimaahan. Meidän asiamme on pitää siitä huoli. Heittäkäämme se silloin meren syvyyksiin. Meressä se on turvassa. Ei ikuisesti. Syvissä vesissä asuu monia olioita. Ja maat ja meret saattavat muuttua. Paluu merelle olisi vaarallista. Sydämeni sanoo, että Sauron olettaa meidän lähteneen länteen, kun hän saa kuulla ratsastajien tappiosta. Näiltä 9 on tosin hevoset tuhottu, mutta kestää vain vähän aikaa ennen kuin niillä on uudet, entistä nopeammat ratsut. Tai palaamme taas sormuksen tuhoamiseen. Minä en ymmärrä tätä. Miksi te koko ajan puhutte kätkemisestä ja tuhoamisesta? Miksi emme ajattelisi, että suursormus on joutunut käsiimme ja palvelee meitä tällä suuren hädän hetkellä? Käyttämällä sitä vapaiden kansojen vapaat ruhtinaat varmasti tuhoaisivat vihollisen. Olkoon sormus aseenne. Ottakaa se ja kulkekaa voittoon. Ei. Me emme valitettavasti voi käyttää valtasormusta. Se kuuluu Sauronille. Hän on sen tehnyt ja se on läpeensä paha. Jos joku viisaista kukistaisi sormuksen avulla mustan ruhtinaan, käyttäen tämän omia taitoja, hän asettaisi itsensä Sauronin valtaistuimelle ja niin ilmaantuisi uusi musta ruhtinas. Minä pelkään ottaa sormusta kätkettäväkseni. Minä kieltäydyn ottamasta sitä käytettäväkseni. Samoin minä. Samoin minä. Samoin minä. Minulle on nyt selvää, mille tielle lähdemme. Läntinen tie näyttää helpoimmalta. Sen vuoksi sitä on kartettava. Nyt tämän viimeisen kerran on meidän valittava vaikea tie. Ennalta arvaamaton tie. Siinä toivomme, jos toivoa on. Kulkea kohti tuhoa Mordoriin. Meidän on lähetettävä sormus tuleen tuomiovuoreen. Hyvä, hyvä. Kunnian arvoisa Elrond. Älkää sanoko mitään, minä kyllä ymmärrän. Bilbo, se tyhmä hobitti, on aloittanut tämän jutun. Ja Bilbo saa sen myös lopettaa. Milloin minun pitää lähteä? Rakas Bilbo, jos sinä olisit todellakin aloittanut tämän jutun, me voisimme olettaa sinun saattavan sen myös päätökseen. Sinä et voi enää saada sormusta takaisin. Se on jo siirtynyt eteenpäin. Ja sinun tehtäväsi on kerta kaikkiaan loppu! Paitsi muistiin merkitsijänä. Päätä se kirjasi. Mutta jätä loppu auki.
Minä vien sormuksen. Tämä on Konnun kansan suuri hetki, jolloin he nousevat hiljaisilta pelloiltaan vapisuttamaan suurten varustuksia. Mutta sellaisia usein ovat ne teot, jotka kääntävät maailman pyöriä. Pienet kädet niitä tekevät, koska ne on tehtävä, kun suurten silmät ovat toisaalla. Frodo, jos sinä et löydä tietä, ei sitä löydä kukaan. Herra, ette kai te lähetä häntä yksin? En todellakaan. Sinä ainakin saat lähteä hänen kanssaan. On tuskin mahdollista erottaa sinua hänestä silloinkaan, kun hänet on kutsuttu salaiseen neuvonpitoon, mutta sinua ei. On me vaan jouduttu aikamoiseen liemeen. Aika on tullut. Sormuksen on määrä lähteä matkaan. Minä en paljoa voi sinua auttaa. En edes neuvoilla. Mutta valitsen sinulle seuralaiset kulkemaan kanssasi. Lukumäärän on oltava pieni, sillä toivonne perustuu nopeuteen ja piileskelyyn. Sormuksen saattue olkoon 9 henkinen. Ja 9 kulkijaa lähetetään 9 ratsastajaa vastaan, jotka ovat pahoja. Sinun ja uskollisen palvelijasi kanssa lähtee Gandalf. Legolas tulee haltioiden puolesta ja Gimli Gloinin poika kääpiöiden puolesta. Ihmisistä saat mukaasi Aragorn Arathornin pojan, sillä sormus koskee häntä läheisesti. Konkari! Aivan oikein, Frodo. Ja murtunut miekka taotaan uudelleen ennen kuin lähden matkaan. Myös Boromir tulee mukaan, sillä hän on uljas mies. Kaksi on vielä löydettävä. Kenties oman taloni väkeä. Mutta sitten me emme mahdu mukaan. Me emme tahdo jäädä pois. Me haluamme lähteä Frodon mukaan. Se johtuu siitä, että te ette osaa kuvitella, mitä on edessä. Ei sitä osaa Frodokaan. Eikä kukaan meistä tiedä varmasti. Minusta tuntuu, kunnianarvoisa Elrond, että tässä asiassa olisi syytä luottaa enemmän heidän ystävyyteensä kuin suureen viisauteensa. Olkoon sitten. Saatte mennä. Nyt on luku 9 täysi. Sormuksen viejä lähtee täyttämään tuomiovuoren tehtävää. Hän ei saa heittää pois sormusta, eikä liian antaa kenenkään käsitellä sitä. Paitsi saattueen ja neuvoston jäsenen. Ja heidänkin vain ankarassa hädässä. Muut kulkevat hänen kanssaan vapaina seuralaisina auttaakseen häntä hänen matkallaan. Elendil! Mutta nyt menkää rohkein sydämin. Loistakoot tähdet kasvoillanne. Tämä on piikki. Voit ottaa sen, jos haluat. Tuskinpa minä sitä enää tarvitse. Ja sitten on vielä tämä kääpiohaarniska. Se on taattu Mithrillistä. Sen paino tuskin tuntuu, kun se on sinun päälläsi. Voit pitää sitä päällysvaatteittesi alla. Minulla olisi jotenkin parempi olo, jos tietäisin, että se on ylläsi. Bilbo, minä en tiedä, mitä minä sinua kylliksi kiitän. Älä sinne kiittele! Meidän hobbitien täytyy pitää yhtä. Varsinkin reppuleiden. Herra! Mene nyt jo! Sinua odotetaan! Tulen ääressä istun ja mietin, mitä nähnyt olenkaan. Kuten kesinä
sininen puut kelta lehtisee. Aamu usvan ja auringon